Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä tuossa melkein puoli vuotta sitten lupailin esitellä materiaalikaapin jälkeen myös, että mitä niissä laatikoissa on. Ja nyt mä näytän yhden osan, niitä on monta laatikkoa. Ja mä näytän tosiaan puolet nyt ja ensi viikolla näette toisen puolikkaan. Tervetuloa tämän videon pariin. Lähdetään vaikka ensimmäisestä pienestä laatikosta. Tässä lukee oppimisen apu. Ja täällä on siis kaikkea mahdollista, mitä mä otan mukaan, jos mä menen lapsen mukaan kouluun tai päiväkotiin. Tai sitten, jos mä lähden konsultaatiokeikalle kouluun tai päiväkotiin. On myös hetkiä, kun mä menen lapsen luo kotiin, jos hänellä on ongelmia läksyjen kanssa tai kokeeseen lukemisen kanssa, niin joskus näistä voi olla apua. Ja mitä täältä nyt sitten löytyy? Ensinnä mä haluan sanoa, että mä oon ostanut uutena nyt Flying Tigerista tämmösiä koukkuja, suihkuverhon koukkuja. Niin mä oon niitä käyttänyt tosi paljon nyt erilaisissa kuvakorteissa, erilaisissa tukikuvissa, niin tuutte näkemään näitä. Jos mä löydän sen tuolta netistä, niin mä laitan linkin tonne kuvausboksiin. Myöskin suurin osa, mitä mä tässä esittelen, jos mä löydän niistä vastaavat tuotteet netistä, niin mä laitan linkit tonne, niin käykää katsomassa sieltä, jos kiinnostuitte enemmän näistä materiaaleista. No nämä on mun oma tekemät aakkoskortit. Mä oon tehnyt nämä aakkoskortit mun omalle tytölle silloin, kun se on ollut pieni, eli silloin, kun me ollaan asuttu Englannissa. Valkoinen pahvi laminoituna ja siellä on kirjaimet pienillä kirjaimilla. Se auttaa varsinkin, kun kirjoitetaan ekaluokkalaisten kanssa, kun harjoitellaan, niin se auttaa tosi hyvin. Ja plus, että pystyy harjoittelemaan aakkosia. Sama juttu on 1–10, eli tämmöiset pahviset kortit. Samanlaiset kortit, mutta 1–10 numerot. Sitten mä oon joskus aikoinaan tilannut netistä kahdenlaisia tämmöisiä kortteja. Nämä on englanninkielisiä. Mä oon ajatellut, että pitäisikö mun tehdä dymolla tähän päälle teksti suomeksi, mutta tärkeintä on se, että lapsi näkee, että mikä se muoto on. Sydän. Sitten täällä on tähti, kolmio. Ja mikä näissä on kiva, että tässä on tää oikea geometrinen kuvio. Sitten täällä on, että mistä voi saada kolmion aikaiseksi. Esimerkiksi pizzapalasesta. Sitten toinen kortti oli värit. Noi oli muodot ja nämä on värit. Ja lukee tosiaan englanniksi pohjalla. Ja kortin reunat on saman väriset kuin mistä siinä kortissa puhutaan. Oranssi maali tai tämmönen maali, läikkä ja sitten reunat on myös oranssit. Ja täältä tää mun lemppariväri, pinkki. Sitten löytyy erivärisiä noppia. Nämä on tämmösiä vähän pehmosemmat, isommat. Näillä, siis mä oon käyttänyt näitä pelaamiseen, leikkimiseen, värien harjoitteluun, numeroharjoitteluun. Tosi monia. Nämä on siis monta vuotta vanhat. Mä oon aikoinaan nämä ostanut kun mä olin päiväkodissa töissä, niin me käytettiin siellä näitä. Väri, numero, lukumäärä, ihan missä vaan leikissä ja peleissä. Sitten löytyy perustiimalasi, tämmönen pieni. Tää on muistaakseni vanhasta Alias-pelistä, eli tiedätte minkä kokonen. Sitten on lukukavereita, mulla 4 kappaletta pussissa. Eli nämä on tämmöiset, millä nämä liikkuu nämä silmät. Kun tämän laittaa tähän etusormeen näin
niin tää tekee lukemisesta hauskempaa. Tää seuraa sitä tekstiä näillä omilla silmillä samalla kun lapsi lukee. Joten lapsi lukee lukutouvan silmien kanssa. Sitten on kynätukia, 2 erilaista. On erilaisia eläimiä eri väreissä. Eli näissä on nyt sitten vähän eri malli myös, mutta silti se niin kun itse sormelle on se sama malli kuitenkin, koska se pitäisi se sormi tulla ennen kuin toi pää alkaa. Mutta esimerkiksi tämän pupun kohdalla mä oon useasti, tää auttaa, että tää pupun korvat antaa vähän enemmän sitä pituutta. Ja sitten mulla on ihan perus kolmion mallinen kynätuki. Tää on vähän kireempi lyijykynissä. Nämä on vähän löysemmät. Sitten kun oli näitä lukukavereita, niin löytyy myös lukuviivain. Tämän kanssa voi joko seuraa lukemista tai sitten kun pyydetään kirjoittaessa aina lapselle sanoa, että muista sormiväli, niin tätä voi käyttää sormivälimittarina. Eli sitten lapsella kun on jo vähän isompi sormi tai kun aikuisella on isompi sormi, niin siitä tulee siitä sormivälistä vähän liian iso, niin tämän avulla se yksi sormen väli on se sama. Sanaväliviivain nimeltänsä. Sanaväliviivain on tämä nimeltänsä. Tämä on ollut meillä myös kotona tosi isossa käytössä silloin ihan peruskoulun alussa. Ja sitten lukemiseen apu. Tämä on tämmönen suurennuslasi-mitta. Eli kun sä laitat tämän luettavan tekstin päälle, niin se teksti mitä sä luet niin muuttuu isommaksi, joten se rivien väliin tai rivien hyppely häviää lapsen lukemisesta. Sitten mulla on kahdenlaisia pulmatehtäviä. On tällainen pulmatehtävä, mitä pystyy tarkistamaan itse. Esimerkiksi tämä, että mikä täplä kuuluu mihinkin eläimeen. Ja sitten sä täältä tätä väriä pyörität oikein värin. Ja sitten kun tämän kääntää, niin sitten se pitäisi näkyä se oikea suora siellä. Mä oon tän muistaakseni Kirpputorilta ostanut, mutta tää on Opi ja leiki. Niin mä yritän etsiä myös tämän linkin. Samoin kuin myös tää Oppi ja ilo. Mä tykkään tosi paljon Oppi ja ilon tuotteista. Nämä mä oon löytänyt Kirpputorilta melkein uutena. Täällä oli tussikin mukana vielä ja oikein toimiva tussi. Eli tässä on 100 puuhakorttia. Puolin sun toisin. 2 puolta aina. Eli tänne piirretään ohjeen mukaan tuolla tussilla. Esimerkiksi piirrä lisää lokkeja kaartelemaan taivaalle. Tai koristele jäätelötötteröt syötävän herkullisiksi. Teet tästä kolmiosta teltta, leija tai purjevene. Täällä on tosi paljon kaikkea kivaa. Tää on yleensä ollut mulla täällä oppimisen tukemisessa myöskin se, että tää auttaa oppimiseen, koska leikin kautta. Mä allekirjoitan leikin kautta oppimisen, se on todella tärkeää. Niin toi on ollut hyvä, koska toi opettaa myös koordinaatioa, kynässäpitotaitoa. Ja mä käytän tätä myös sitten palkintona. Ja palkinnosta puheen ollen päästään seuraavaksi tukikuviin. Ja täällä
on mun uusin keväällä mun tekemä tämmönen toiminnanohjauslaatikko rasia, niin tää on mun uusi. Ja sitten kun puhuttiin, että palkinto, niin mulla on myös sitten tällainen itse tekemä. Tässä on tää tarrapinta. Eli kun ruvetaan työskentelemään, niin esimerkiksi kun tehdään läksyt, niin mä lajittelen sen läksyjen määrän 1, 2, 3, 4, 5 5 eri osioon. Ja aina osiosta saa 1 tähden. Ja kun ne kaikki osiot, eli kaikki läksyt on tehty, niin mulla on hävinnyt täällä. Se on varmaan täällä sisällä. Täällä. Ja kun 5 tähteä on saatu, niin valittu palkinto, eli joku muu kiva tekeminen, on saavutettu. Ja niistä enemmän tässä. Toiminnanohjaus ensin ja sitten. Tässä on myös tää tarra. Niin täällä on laatikossa erilaisia kuvakortteja. Esimerkiksi jumppapalloharjoittelua. Legot. Mulla on legoja myös niin valmennusharjoituksiin kuin myös sitten palkinnoiksi. Muoviluvaha. Nämä on aika monet osuu silleen, että pystyy käyttämään niin harjoituksena kuin palkintona. Mutta tehdään nyt vaikka semmonen tällainen. Ensin lajittelutehtävä, mikä auttaa lasta tai aikuista, nuorta koordinaatiossa. Niin lajittelutehtävä ensin ja palkinnoksi fidget-lelu. Näin. Ja täällä on siis tosi monta erilaista mä oon tehnyt. Täällä on Papunetin kuvilla pääosin tehtyjä tukikuvia. Täällä esimerkiksi on, että keskustellaan. Ja sen keskustelun jälkeen voi vaikka ilmoittaa, että sitten on valmennus loppu. Tai keskustelun jälkeen pelataan muistipeli. Ja tässä on ihan sitten, saa niin monenlaisia kuvia kuin vaan keksii, niin laittaa. Ja tää laatikko oli muistaakseni Topmannilta. Sitten tukikuvia lisää. Mulla on täällä erilaisia iltapäivä, eilen, tänään kuvat. Sitten on väritettynä, mikä päivä tänään on. Punaisella sunnuntai. Ja sitten täällä on tiettyjen aikojen, eli piparinpaistoa. Tämä tyyppi, kenen nimeä meidän talossa ei voi tähän aikaan elokuun lopussa sanoa vielä. Torttujen paistoa, siivouskuvaa. Nämä on muutamat tämmöiset vähän isommat kuvat. Sitten täällä on vuoden aikoja ja sää. Sellaisia kortteja tukikuviin. Sitten mulla on magneettikuvia. Nämä on koko kidin ja mä haluaisin jostain hommaa jonkun ehkä uunipellin ostaa, mihin sais nämä magneetit kiinni valmennuksen ajaksi. Mä voin näyttää muutaman. Eli nämä on isompia kuin ne, mitä meillä on tossa eteisessä. Pukemiskuva, aamupala, nukkuminen, askartelu, käsienpesu.
Sitten mulla on extra nää velcro-tarranauhoja. Mä ostin näitä sen verran paljon. Sitten mulla on myös extra avainnauhoja. Ja näissä näkyy nyt. Täällä on extra avainnauhat ja renkaat. Sitten täällä on tämmönen monikuvainen tukikuvanauha. Tämmöisellä perusavainnauhan perässä roikkumassa. Ja sitten eri kategorioittain erilaisia tukikuvia. Täällä on vaatetukikuvia päiväkotiin. Jos mä lähden vierailulle, niin täällä on erilaisia tukikuvia päiväkotiin. Sitten täällä on tukikuvia viikonpäiviin. Sitten mulla on myös ihan perustukikuvia vielä mun oman käyntikortti-avainnauhan mukana. Siellä on myös se vihreä ja punainen, eli hyvä juttu ja ei niin hyvä juttu. Sitten tukikuvista vielä, niin mulla on yksi iso tukikuva kanssa. Ja tämän mä voin esitellä paremmin omalla videolla. Tää on sen verran laaja, niin mä teen tästä oman videon sitten myöhemmin. Mut siinä oli tukikuvia ja oppimisen tuet. Otetaan vielä aistilaatikko. Se on tämmönen ihan tosi yksinkertainen. Täällä on silkkipaperista puristeltuja palloja. Sitten on tämmöisiä pehmeitä palloja. Yksi tämmönen pääsiäismunasta tullut muovinen muna. Sitten täällä on erilaisia eläimiä. Nämä on kaikki eläimet nytten vedenalaisia. Sitten täällä on muutama fidget-lelu, väriin sopivia. Täällä on langanpätkiä. Sitten täällä on pieniä simpukoita ja yksi tämmönen isompi simpukka. Ja oli täällä varmaan muutama pikku rantakivikin. Elikkä tässä on yli-aliherkkyyksien tuntoaistiharjoitus. Ja iän mukaan sitten mä katson, että mitä tänne voi jättää. Että esimerkiksi noita pieniä narunpätkiä ja pieniä kiviä ja tommosia pois sitten, jos ikä ei sitä suo. Toki mä oon myös lapsen vieressä, kun hän tätä tutkii. Ja tähän myös pystyy keksiä hirveästi erilaista toimintaa. Sitten viimeisenä otetaan valmennuskortteja. Nämä on kuvitettuja. Sitten mulla on myös sanallisia. Mä esittelen ne toisella videolla ensi viikolla. Ihan omia printattuja kuvia ja laminoituja. Sitten mulla on valmennuskortteja, tämmöisiä pahvisia. Aika paljon käytän näitä silleen valmennuksen alussa, varsinkin nuorten ja aikuisten kohdalla, että mikä fiilis. Kuvien kautta on helpompi kertoa, että miltä nyt tuntuu, mikä on sen päivän olo. Sitten täällä on eläimiä ja ruokia. Hyvin monipuolisessa käytössä on myös valmennuskortit. Eläimet ja ruuat ja noi on leikkikäytössä tai sanotuksessa tai muussa harjoituksessa lasten kanssa ja sitten noin muut on nuorten ja aikuisten kanssa siinä fiiliksen hakemisessa. Mutta tällainen oli tämän viikon video. Ensi viikon videossa katsotaan tunnelaatikkoon, katsotaan erilaisia muita valmennuskortteja ja motoriikkaa, materiaalia ja pelejä. Kiitos kun katsoit tämän videon. Jos haluat nähdä sen ensi viikon videon, niin heitä peukku pystyyn, tilaa kanava ja klikkaa kelloa, niin saat heti tiedon, kun se uusi video tulee ensi viikon perjantaina.
Ja hei, heittäkää kommentteja, että mitä mieltä olette tämmöisistä materiaalivideoista. Kiitos ja moikka!